Tämä on Nuku ulkona tammikuussa, helmikuussa, maaliskuussa, huhtikuussa, toukokuussa, kesäkuussa, heinäkuussa, elokuussa, syyskuussa, lokakuussa, marraskuussa ja joulukuussa. Haaste selätetty. Eli Nuku vuoden jokaisena kuukautena vähintään 1 yö ulkona haaste on nyt selätetty. Palasin niin sanotusti rikospaikalle, eli samaan paikkaan, missä alkuvuodesta aloitin tämän haasteen. Eli tänne Leivonmäen kansallispuistoon Harjujärven taukopaikalle. Riippari taitaa olla aika lailla samassa paikassa, mitä silloin tammikuussa. Silloin oli vaan reilu 10 astetta enemmän pakkasta ja vähemmän tuulta. Ja nythän on ollut aika lailla nollakeli oli viime yö. Hyvä, jos meni edes pakkasen puolelle. Mutta onhan tää ollut taas vuosi kyllä meikäläiselle. Laskeskelin tossa, että reilu 20 yötä on tullut nukuttua ulkona yhteensä. Ja hyvin vaihtelevissa maisemissa, että aina tuolta Porkkalanniemestä tonne Itä-Kairaan asti on tullut näitä mun retkiä tehtyä. Pikkusen on ehkä turnausväsymystä välillä ollut ilmassa, että aina ei ole meinannut löytää sopivaa rakoa tälle yön ylireissulle. Nytkin on kuun ja vuoden viimeinen yö oli viime yö, että viimeinen mahdollisuus saada tää haaste selätettyä. Joulukuu on ollut kyllä kelien puolesta hyvin vaihteleva, että välillä on ollut semmonen 17 astetta pakkasta ja sitten taas muutama päivä eteenpäin ne on tämmöisiä plussakelejä. Että harmillisesti nousi vähän tämmöiseen loskakeliin tää mun reissu, mutta ei maahan mitään, että tuossa vaikka 2-3 yötäkin sitten olisi ollut paljon parempi, olisi ollut 10 astetta pakkasta ja vähemmän tuulta, niin se olisi ollut ihan jees. No, mitä näistä reissuista jäi käteen? Tietysti piti kyllä järjestää aikaa näille reissuille, että sillä kuukausi meni kyllä yllättävän nopeasti aina ohi, että alkukuusta aina ajattelin, että no en mä vielä viitti mennä, kun vielä tässä on aikaa, ja sitten hups, oho, nyt onkin enää 1 viikonloppu tätä kuuta jäljellä. Talviretkeily oli yllättävän helppoa, tai näin lumen aikaan retkeily oli helppoa. Varmaan vaikuttaa paljon, kun saa ton pulkan mukaan, niin ei tarvitse niin justiinsa miettiä, että mitä kaikkea kamoja ottaa matkaa ja mitä ei. Jos miettii noita alkukevään retkiä, mitä tein, niin ne oli kyllä yllättävän helppoja ja aika mieleenpainuvia reissuja. Ihanaa oli nähdä Suomen vuoden aikojen vaihtelu. Se oli hienoa erityisesti silloin keväällä, kun talven pimeys ja hiljaisuus ja kuollut fiilis täällä luonnossakin niin vaihtui eloon, kun linnut alkoi laulamaan ja valo lisääntyi ja muuta. Erityisesti silloin huhtikuun reissu sinne Isojärven kansallispuistoon oli kyllä siisti, kun siellä oli niin upeat lintukonsertit käynnissä ja 3 ekaan kuukauteen niin ei ollut kuulunut mitään, kun täällä oli yöpynyt, oli ollut täysin hiljasta. Porkkalanniemi oli kans hieno kokemus tuossa elokuussa. Se oli kirjaimellisesti kesän viimeinen päivä ja oli muuten hellettä. 25 astetta lämmintä kevyesti. Siellä oli mukava polskia siellä meressä ja syödä burgeria siinä rantakalliolla ja muuta. Nauttia kesän viimeisestä päivästä. Seuraavana päivänä sitten tuli joku syysmyrsky tai jotain ja lämpötila laski aika radikaalisti. Ruskaretket oli kans hienot. Yleensähän mä en oo hirveästi ruskaretkillä kerinyt käymään, kun lokakuu on yleensä ollut aika kiireinen. Nyt kun teki syyskuussa reissun sinne Nuottiin, niin siinä sai aika hyvin ruskareissua tehtyä. Ja sitten vielä lokakuussakin kerkisi kävästä täällä Leivonmäellä lyhyellä ruskareissulla, niin se oli kyllä hieno. Muutenkin noin Lapin reissut, mähän tein tänä vuonna 2 Lapin reissua sinne Itä-Kairan suuntaan. Ja molemmat oli kyllä mieleenpainuvia kokemuksia. En ole silleen retkeilymielessä aiemmin Lapissa käynyt. Ja Nuotti oli erityisesti hieno, oli hieno kokea se Lapin ruska ja maaruska ja kaikki se tosi hienon näköistä.
Että onhan tää Suomen luonto kyllä hieno ja monipuolinen luonto loppupeleissä, kun vaan jaksaa vaan lähteä välillä vähän kauemmaksi kuin pelkkä kotipiha. Monipuolisia öitä, monipuolisia maisemia siis tullut nähtyä ja koettua tämän vuoden aikana, että katsotaan mitä ensi vuonna keksitään, mutta en ainakaan toista tämmöistä nuku ulkona haastetta ole tulossa, mutta eiköhän me taas ensi vuonna retkille lähdetä samalla lailla kuin tänäkin vuonna. Et kiitos kun olet ollut mukana näissä mun nuku ulkona haastevideoissa ja painahan peukkua jos tykkäsit ja laita kanava ihmeessä tilauksia, jos ei se sulla vielä oo. Ja nähdään taas sitten ensi vuonna. Sammoro!